Ja kansa pysyi taampana, mutta Mooses lähestyi pimeyttä, jossa Jumala oli. Tässä historiallisessa tilanteessa Mooseksen elämässä oli ratkaisuhetket käsillä astuako yksin pimeyteen. Ja tuohon pimeyteen astumiseen varmaan liittyi Mooseksella monenlaisia tunteita. Ehkä se oli vastenmielestä ja pelottavaa, mutta samalla hän ymmärsi, että jos hän on valmis astumaan tuonne pimeyteen, niin hän saa kohdata elävän Jumalan siellä. Ja niin Mooses sai rohkeutta, uskallusta astua pimeyteen. Ja siellä pimeyden keskellä Jumala kohtasi Moosesta. Ja tällä kohtaamisella oli itse asiassa äärimmäisen kauaskantoiset seuraukset. Hän sai tuolla teolla kohdattua elävää Jumalaa, hän sai kymmenen käskyä, hän sai niin sanotun Mooseksen lain kokoelman, kun hän oli valmis kulkemaan tuon tieni. Ja tuo ei jäänyt ainoastaan Israelin kansalle, vaan voisi sanoa, että tätä siunausta on saanut ammentaa monet kansakunnat, kun kymmenen käskyä on ollut kansakuntien moraalisena selkärankana. Kun ajattelen tätä pimeyttämistä, puhun tänään, niin voisi sanoa, että hengelliseen elämään liittyy erilaisia vaiheita. Välillä on sellaisen vaihe päällä, että tuntuu, että saa elää semmoisessa virvoituksessa ja tuntuu, että Herra on lähellä ja Jumala vastaa rukouksiin ja tuntuu, että kaikki menee vähän niin kuin omalla painollaan ja on semmoinen hyvin kiitollinen mieli. Mutta kuitenkin Jumalan kansa on sitä kansaa, joka on tällä kilvoituksen tiellä viety erilaisiin vaiheisiin erilaisissa tilanteissa. Ne vaiheet koskettaa niin seurakuntaa, mutta ne koskettaa myöskin yksilöuskovia. Ja ehkä semmoinen yksi unohdettu näkökulma on tämmöinen pimeys, johon Jumala joskus uskovia ihmisiä johdattaa. Jos ajattelen tuota Mooseksen elämää, niin Mooseksen piti kohdata ensin pimeys. Ja kun hän oli valmis kohtaamaan, niin sen seurauksena hän sai myöskin kohdata tuon Jumalan, joka oli pimeydessä. Jos me ajatellaan pimeyttä ihan tämmöisessä niin kuin luonnollisessa tilanteessa niin voisi sanoa, että pimeys on monella tavalla vastenmielinen asia. Sehän vaikuttaa ihmisen tämmöisiin havainnointikykyihin negatiivisesti. Ihminen ei näe enää asioita. Ihminen menettää näköalat, koska hän ei näe, voi sanoa, metriä edes pidemmälle, kun hän on pimeyden keskellä. Siellä pimeyden keskellä usein mieli alkaa jollakin tavalla masentumaan, mieliala laskee joidenkin kohdalla pimeys vaikuttaa sen, että syntyy pelko siitä, että jotain pahaa tapahtuu. Ja kun ajattelen pimeyttä hengellisessä mielessä, niin voisi sanoa, että siinä on jollakin tavalla yhtymä kohtia ihan luonnolliseen pimeyteen. Ja toisaalta myöskin raamattu, kun puhuu pimeydestä, niin siinä pimeydestä puhuttaessa siinä on erilaisia ulottuvuuksia. Ensimmäisessä Johanneksen kirjeessä luvussa 1 jakeessa 6 sanomme, sanotaan, että jos sanomme, että meillä on yhteys keskenään hänen kanssaan, mutta vaellamme pimeydessä, niin me valhehtelemme emmekä tee totuutta. Eli hengellisessä elämässä voidaan joutua pimeyteen, mutta tässä pimeydessä, josta nyt Johannes puhuu, niin siinä taustalla on uskomaan, uskovan ihmisen oma tottelemattomuus, Semmoinen tilanne, että eletään synnissä ja ei haluta tulla valkeuteen ja tehdä parannusta asioista. Ja se johtaa ennemmin ihmisen tai myöhemmin hengelliseen pimeyteen. Siellä pimeydessä kun ollaan, niin voi sanoa, että kaikesta tulee sallittua. Herran pelko poistuu. Jumalan sanaan tulee semmoinen välinpitämätön suhtautuminen ja myöskin yhteys elävän Jumalan kanssa alkaa rakoilemaan. Ja siellä pimeyden keskellä ei koeta enää semmoista ensirakkautta Kristukseen, Jeesuksen ristin sanoma voimaa ja semmoista läheistä yhteyttä Jeesuksen kanssa. Tämä on pimeys, johon joudutaan ihan sen tähden, että ollaan tottelemattomia. Mutta sitten tässä pimeydessä on myöskin toinen ulottuvuus. Se on se ulottuvuus, jonne ei jouduta omaan tottelemattomuuden tai omien syntien tähden valitusvirressä luvussa kolme jakeessa yksi sanotaan, minä olen se mies, joka olen kurjuutta nähnyt hänen vihastuksensa vitsan alla. Minut hän on johdattanut ja kuljettanut pimeyteen eikä valkeuteen. Juuri minua vastaan hän kääntää kätensä yhäti kaiken päivää. Eli toinen on se pimeys, johonka Jumala vie uskovia määräajoin on monia ihmisiä, jotka haluaa päästä läheisempää yhteyteen elävän Jumalan kanssa. Jos ajatellaan profeetta Jeremiaa, hän oli nähnyt, kuinka Jerusalemia oli kohdannut Jumalan tuomio. Varotuksista huolimatta kansa ei ollut tehnyt parannusta synneistään. Ja nyt oli tullut sen aika, että viholliset tuli ja vei Juudan kansan pakkosirtolaisuuteen. Ja, tämä, ja tämän tuhon keskellä Jeremian sydämellä oli suuri turha tuska ja murhe tästä kaikesta. Hän koki, että vaikka hän oli elänyt siellä Jumalan varjelevan käden alla, niin hänet oli johdattu, johdettu myös pimeyteen. Ja kun ajattelen tätä pimeyttä, johon meitä johdetaan joskus, niin siellä me usein koetaan tämä sama kokemus, että voi onko Jumala todella hyljännyt minut? Eikö Jumala olekaan enää minun kanssa? Siellä pimeydessä tulee se tuntu, että ketään ei ole enää lähellä. Kaikki valtia Jumalan käsi ja läsnäolo ei lepää enää mun elämän yläpuolella. En tiedä, otko koskaan rukoillut sen kaltaista rukousta, että voi että kun Jumala mä oppisin tuntemaan lisää sinua. Voi jospa Jumala mä pääsisin läheisempää yhteyteen sinun kanssa. Tiedän, että on uskovia, jotka vilpittömästi rukoilee ja heillä on sydämen kaipuu päästä tämän kaltaiseen tilanteeseen. Ja usein juuri tämän kaltaiseen rukoukseen itse asiassa Jumala vastaa. Mutta Jumala vastaa sillä tavalla, että hän alkaakin johdattamaan yhtäkkiä ihmisiä ahdistuksiin. Saattaa tulla elämä vastoinkäymisiä. Saattaa tulla myrskytuulia ja elämän koettelemuksia, jotka alkaa ravistelemaan sitä ihmiselämää. Ja niin ihminen niissä tilanteissa, saa kääntyä yhä enenevässä määrin Jumalan puoleen. Hän joutuu tilanteeseen, jossa hän ymmärtää, että mä en selviä ilman sinua Jumala näistä elämäntilanteista. Joidenkin kohdalla näissä tilanteissa alkaa voimakas kapinointi Jumalaa kohtaa, vaikka kaikki se olikin rukousvastausta niihin rukouksiin, kun ihminen rukoili vilpittömästi, että Herra, anna minun oppia tuntemaan sinua paremmin. Anna Jumala mun päästä lähemmäksi sinua. Voidaan sanoa, että Jumalan tunteminen ei tapahdu koskaan ihmisen elämässä sormia napsauttamalla, vaan siihen vaaditaan usein pitkäjänteisyyttä, periksantamattomuutta. Se, joka haluaa oppia tuntemaan Herraa, joutuu kulkemaan monien kyynelaaksujen kautta. Ja niiden kyynelaaksujen kautta Jumala tekee hänelle itseänsä tunnetuksi. Ja yksi Jumalan tapa on viedä ihminen pimeyteen. Voi sanoa, että pimeys on ollut läpi raamatussa eräänä paikkana, johonka Herran palvelijat on viety, jossa Jumalan määräajan jälkeen on ilmestynyt ja tehnyt itsensä tunnetuksi. Pimeys on tila, jota uskova luonnollisesti karttaa. Siellä usein joudutaan kasvokkain sen kanssa, mitä me todellisuudessa olemme. Tuo pimeys on tila, jossa meiltä riisutaan kaikki meriitit. Siellä otetaan pois kaikki inhimillinen apu ja ihmisturva. Siellä nähdään oma hauraus, oma heikkous ja kykenemättömyys tehdä Jumalan työtä. Mutta kaikkein tähän inhimilliseen vastenmielisyyteen kätkeytyy aina se toinen puoli, se jumalallinen puoli. Siellä on se jumalallinen kääntöpuoli, jossa Jumala ilmestyy ja hän paljastaa ja antaa ymmärtää, mitkä mahdollisuudet meillä on hänen seurassaan. Jos ajattelen Jumalan palvelijoiden pimeyttä raamatussa, niin ensimmäisessä kuningasten kirjassa luvussa 19. jakeessa neljä kerrotaan. Elia jätti palvelijansa, mutta meni itse erämaahan päivämatkan päähän. Hän tuli ja istuutui kinsteripensaa juureen ja hän toivotti itsellensä kuolemaa ja sanoi, jo riittää, Herra, ota minun henkeni, sillä minä en ole isiäni parempi ja joutui kerran elämässään todella suureen pimeyteen. Hän oli saanut, voisiko sanoa, elää ihmeistä ihmeeseen. Hän oli saanut olla todistamassa jatkuvasti ihmeitä. Erässä tilanteessa hän rukoilee ja sadetta ei tule kolme ja puoleen vuoteen. Ja tämän kaiken jälkeen Jumala johdatti hänet keritin purolle. Ja siellä hän sai elää tämmöistä yliluonnollista Jumalan huolenpitoa todeksi. Ja sieltä Jumala johdatti hänet erään leskivaimon luokse, jossa tapahtui niin, että leskivaimon poika kuoli, mutta Elia sai olla todistamassa siellä jälleen kerran, kuinka Jumalan väkevä voima ilmestyi ja tämä kuollut poika heräsi kuolleista. Hän sai elää ihmeestä ihmeeseen. Ja sitten vielä kaiken kruunajaiseksi hän sai olla karmelilla todistamassa siitä, kuinka Jumalan tuli iskee taivaasta, kuluttaa sen eläinuhria. Hän sai olla todistamassa sitä, että hänellä on Jumala, joka vastaa tulella. Kaiken tämän jälkeen, kun hän oli saanut elää väkevässä Jumalan ihme, ihmeiden todellisuudessa, niin hän joutui syvään pimeyteen. Hänet valtaa suuri ahdistus ja pimeys, ja voi sanoa, että tämän ahdistuksen ja pimeyden keskellä hän joutuu niin syvään pimeyteen, että hän toivottaa itselleen kuolemaa. Ja kun ajattelen tätä Elian elämää tästä pimeyden näkökulmasta, niin voi sanoa, että pimeys oli tehnyt juuri sen tehtävä, joka sen pitikin tehdä. Riisua pois kaikki inhimillinen apu ja turva. Tehdä Elia täysin nollaksi ja kykenemättömäksi mihinkään. Elia ei tuossa tilanteessa voinut tehdä enää mitään muuta kuin jättäytyä ainoastaan elävä Jumalan käsiin. Ja kun tämän pimeyden kokemus oli tehnyt sen syvä kynnö Elia elämässä, tapahtuu yhtäkkiä jälleen se jumalallinen kääntöpuoli. Hänelle ilmestyy Jumala, joka täyttää hänet ilolla, voimalla ja rohkeudella ja antaa hänelle uuden tehtäväannon. Ensimmäinen kuningasten 19.15.16 sanoo, lähde takaisin samaa tietä, jota tulit erämaan kautta Damaskoon. Mene ja voitele Hasael Aramin kuninkaaksi ja voitele Jehu Nimsin poika Israelin kuninkaaksi ja voitele Siasi profeetaksi Elisa Saafatin poika Aapel Meholasta. Ajattele Elia elämää. Hetkeä aikaisemmin hän on toivottamassa itselleen kuolemaa. Sen ahdistuksen ja pimeyden keskellä hän ei näe minkäänlaista näköalaa enää Jumalan mahdollisuuksista. Mutta yhtäkkiä tapahtuu jumalallinen käänne pimeys ja taakse. Ja voidaan sanoa, että tuo pimeys olikin Jumalan kädessä suuri siunauksen lähde Elialle. Haluan sanoa sulle rakas ystävä tänään, joka olet johdettuna pimeyteen et omaan tottelemattomuusi muutesi, etkä omiesi syntien tähde, vaan Jumalan johdatuksesta. Ehkä saat juuri tässä tilanteessa kuin Elia, joka olet pimeyteen kätkeytyneenä siellä vuoren kolossa, vuoren onkalossa. Ehkä sä ajattelet, että onko Jumalalla enää yhtään mitään tarjolla minulle. Ehkä sait kerran olla todistamassa, Jumalan väkevästä voimasta. Sait olla todistamassa, kuinka Jumalan valtakunta menee sun kautta eteenpäin. Sait olla kertomassa ihmisille Jeesuksesta, rukoilemassa ihmisten puolesta, palvelemassa seurakunnan keskellä. Sait todistaa siitä, mitä Jumala pystyy tekemään vajavaisen ihmisen kautta. Mutta nyt yhtäkkiä sun elämäsi on laskeutunut ikään kuin pimeyden verho. Sinä et näe enää oikealle, et vasemmalle, et eteen et, etkä taaksepäin. Ehkä toivotat siellä inhimillisen avuttomuuden keskellä, että Jumala ota minun henkeni, että en ole isieni parempi. Ei minusta ollut tähän. Haluan sanoa sulle rohkaisun, että kestä vielä hetki. Muista, että jokainen, joka on valmis odottamaan Herraa, ei joudu häpeää. Pimeyden pitää tehdä työtä meissä ennen kuin Jumala voi ilmestyä. Kerran eräs mies, joka oli pitkään palvelu Herraa, joutui syvään pimeyteen. Hänen elämässä tuli ajanjakso, jolloin hän menetti kaiken innoja voiman hengelliseen työhön. Hän ei nähnyt enää mitään toivoa, että voisi palvella Herraa. Ainoana päällimmäisenä kokemuksena oli oma kelvottomuus, oma heikkous, yksinäisyys. nalipäivittäisenä päivittäisenä vieraina hänelle. Ja tuota pimeyttä jatku jonkin aikaa tämän ystävä elämässä. Mutta eräänä päivänä kaiken pimeyden keskellä sisäisen ahdistuksen kasvaessa yhä suuremmaksi ilmestyi Jumala hänelle. Hän ymmärtää tuon pimeyden keskellä, että ei kaikki toivo olekaan mennyt. Vaan hän ymmärtää, että Jumalan tahto on nyt se, että hän siirtyy toiselle paikkakunnalle tekemään hengellistä työtä. Voi sanoa, että tuota siirtymää ei olisi tapahtunut ilman tuota pimeyteen joutumista. Siellä pimeyden keskellä riisuttiin kaikki inhimillinen pois. Ehkä tällä henkilöllä oli ollut niin kova arjen pyörittäminen, niin kova vauhti päällä, että ei pystytty erottamaan Jumalan ääntä niistä muista maailman äänistä. Mutta nyt täällä pimeyden keskellä, jossa laitettiin ikään kuin stop-merkki, Pistettiin tämä mies pysähtymään ja sen hiljaisuuden, sen yksinäisyyden, sen pimeyden, sen näköalattomuuden keskellä yhtäkkiä erotetaan Jumalan ääni ja hän ymmärtää, on aika siirtyä uusille vaikutusaloille. Vaikka sinä olet tänään siinä tilanteessa, että sä koet olevasi pelkkä nolla. Ehkä elämä halun menettänyt, omasta mielestä täysin mitätön, heikko, yksinäinen, pimeydessä oleva hylkiö, jolle ei ole enää mitään käyttöä. Niin muista, mitä David psalmissa meille kirjoittaa. Vaikka minä vaeltaisin pimeässä laaksossa. Vaikka minä vaeltaisin pimeässä laaksossa. Eli siis uskovana me joudutaan kulkemaan näiden pimeiden laaksojen poikki. Se on ihan normaalia, jos haluat elää lähellä Herraa. Jos haluat olla Jumalan käytössä, olen valmis siihen, että sinua johdetaan pimeän laakson kautta. Pimeän laakson kautta, jossa ei ole enää ihmisapua. Ei voida turvautua omiin saavutuksiin, ei minkäänlaiseen arvomerkkeihin, mitalleihin, oppineisuuteen, ei mihinkään tämmöiseen. Vaan siellä pimeän laakson vaiheella, kun me mennään. Siellä nämä otetaan pois, mutta David jatkaa. En minä pelkäisi mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssani. Sinun vitsasi ja sauvasi minua lohduttavat. Pimeä laakso on usein se tie, jonka, Jumala kautta, Jumala, jonka kautta Jumala omia kuljettaa. Usein me mietitään, että miksi Jumala vie ihmisiä pimeyteen ennen kuin hän voi ilmestyä ja puhua meille. Me ollaan unohdettu se, mitä Raamattu sanoo. Herra on sanonut tahtovansa asua pimeydessä. Ajattele Golgatalla, kun Kristus siellä roikkuu ristillä. Pimeys laskeutuu maan päälle. Ja siellä pimeyden keskellä Kristus roikkuu vertavuotavana vapahtajana ja hän saa aikaa iankaikkisen sovituksen. Siellä pimeyden keskellä Jumalan valtakunta sykki voimassa, kun sovitus saatiin astettua voimaa. Muista, että pimeys on ollut läpi historian ja tulee olemaan myöskin tulevina päivinä vielä Jumalan ilmestymisen paikka. Pimeys on paikka, jossa hän ilmestyy. Mä oon huomannut sen, että Jumala joutuu viemään usein meitä pimeyteen ennen kuin me pystytään erottamaan hänen äänensä ja ymmärtämään paremmin, mikä hänen tahto meidän elämää on. Mä huon huomannut omassa hengellisessä elämässä, että tämmöinen normaali arjen pyöritys, ympärillä olevat ihmiset, monet ajatukset, monet suunnitelmat, on usein sen kaltaisia, että me turvataan niihin liian voimakkaasti ja sen kiireisen arjen keskellä me ei pystytä erottamaan Jumalan ääntä, Jumalan johdatusta määrätyissä asioissa. Totta on se, että Jumala vaikuttaa meissä tahtomiseen ja tekemiseen, että hänen hyvä tahtonsa tapahtuu. Ja voidaan luottaa ihan arjen keskellä siihen, että joo, kyllä Jumala johdattaa ja vaikuttaa meissä, mutta joskus Jumala haluaa pysäyttää meidät. Hän haluaa tehdä itseänsä tiettäväksi, osoittaa meille jotain uutta, mitä hän haluaa antaa. Ja usein hän tekee sen juuri sillä tavalla, että hän johdattaa meidät pimeyteen. Ja se on ainakin mulle ollut henkilökohtaisesti tosi vastenmielinen paikka. Kun olisi niin kiva olla jossakin muussa tilanteessa kuin pimeydessä. Mutta mä olen huomannut, että ne hetket, kun mut on, mut on johdettu pimeyteen, niistä on tullut todella väkeviä Jumalan kohtaamisen hetkiä. Usein tämä pimeys on sen kaltainen, että se yllättää meidät. Siellä arkielämän kiireiden keskellä tulee yhtäkkiä hengellinen pimeys. Ensin me joudutaan riisuutumaan kaikesta inhimillisestä. Omat viisaat suunnitelmat, ystävien neuvot ja niin edespäin. Me joudutaan luopumaan niistä. Ja siellä pimeyden keskellä me aletaan näkemään oma kurjuus, oma kelvottomuus, siellä tiedostetaan oma hengellinen köyhyys ja tarve Jumalan ilmestymiselle. Usein siellä pimeyden keskellä kohdataan Jumalan pyhyys. Ja siellä me yhtäkkiä ymmärretään, kuinka kipeästi me tarvitaan Kristusta. Kuinka paljon hän on jo meille anteeksi antanut ja kuinka paljon hänellä on vielä työtä meissä. Siellä ymmärretään Kristuksen verinen armo, se mitä tapahtui ristillä. Siellä pimeydessä me jälleen ymmärrämme, miten äärimmäisen arvokas teko oli Kristuksella, kun hän kolkatalla henkensä antoi meidän puolesta. Siellä jotenkin se kirkastuu se oma todellinen, oma paha kelvoton sydän, kuinka kelvoton se on oikeasti tämän vaelluksen aikana. Vaikka me ollaan synnin voima ja synnit anteeksi saatu ja synnin voima on kukistettu Kristuksen uhrikuoleman kautta, kuinka synti tahraa kaikkea meidän olemusta. Mutta tuolla pimeyden keskellä me jälleen saamme kosketuksen Golgatalta. Ja vasta kun tämä pimeys on tehnyt sen työn, niin Jumalan on aika ilmestyä. Ja se on ollut Jumalan tapaa ilmestyä kautta historian ja hän ajoi kerubien kannattamana ja lensi. Hän liiti tuulen siivillä, hän pani pimeyden verhoksensa, majaksensa ylt ympäri, mustat vedet, paksut pilvet. Voi sanoa, että ihminen, joka on pimeydessä, on kaikkein lähempänä Jumalaa. Vaikka hän kokee siinä hetkessä, että ei Jumala ole lähellä, niin siellä Jumala ihan oikeasti on lähellä. Ajattele ylimmäistä pappia. Vanhan testamentin Jumalan palvelus ja uhripalvelus oli se, että oli ilmestysmaja. Oli esipiha, oli pyhä ja kaikkein pyhi. Siellä esipihalla oli monia palvelijoita. Siellä tehtiin päivittäisiä hengellisiä toimituksia. Ja sielläkin saatiin jo kokea Jumalan läsnäoloa, mutta se, joka halusi päästä kaikkein lähemmäksi Jumalaa, Joutui kulkemaan esipihalta kaikkein pyhimpää, jos ei ollut enää niin paljon ihmisiä. Siellä ei ollut toisia pappeja juurikaan, joitakin palvelijoita. Mutta sitten kun astuttiin suurena sovituspäivänä Jom Kippurina, astuttiin kaikkein pyhimpää. Ei oma veri mukana, vaan vieras eläimen veri. Ja kaikkein pyhin oli paikka, jossa Jumala ilmestyi. Niin sinne jouduttiin astumaan ylhäisessä yksinäisyydessä. Vanha testamentti kertoo, että tätä pappia valmistettiin useita päiviä. Monella eri tavalla piti olla puhtaussäännöt, rituaalisäännöt, että kun hän menee sinne kaikkein pyhimpään kohtaamaan Jumalaa, ettei hän siellä kuolisi. Tuohon päivään, joka oli varattu Jumalan kohtaamiselle kansan syntien sovituksen päivä, siihen todennäköisesti sisältyi monenlaista jännitystä tämän ylimmäisen papin elämässä. Kulkea yksin tuo tie kaikkein pyhimpää. Olla luottavaisella mielellä, että siellä Jumala kohtaa tätä ylimmäistä pappia. Ja sinne kun mentiin ja sieltä tultiin pihalle, niin saatiin kokea, että totisesti Jumala minua siellä kohtasi. Tänä päivänä me ei tarvita enää eläinuhreja. Meidän puolesta annettu maailman parhain täydellisin uhri Kolkatan keskimmäisellä ristillä. Ja tämän veren kautta me saadaan lähestyä taivaallista isää. Mutta läheinen yhteys kulkee yksinäisyyden, pimeyden kautta, jossa päästään kokemaan läheisesti yhteys Jumalan kanssa. Ehkä kyselet tänään, että missä sinä olet Jumala? Oletko hyljännyt minut? Ehkä sä koet, että sut on jätetty yksin ilman suuntaa ja elämän päämäärää. Muista, että Jumala näkee, kuulee kaikki sun huutosi, mutta hän kätkeytyy vielä hetken. Jesajan kirja 30:20 sanoo: "Vaikka Herra antaa teille hädän leipää ja ahdistuksen vettä, niin ei sinun opettajasi sitten enää kätkeydy, vaan sinun silmäsi saavat nähdä sinun opettajasi." niin kuin Jumala kerran koetteli omiaan. Mutta hän antoi lupauksen hänen ilmestymisestään. Ja hän on myös edelleen sama näissä lupauksissa. Ja kun hän ilmestyy, niin ne elämän pimeät päivät haihtuu, kun tuhkana tuulee. Sä et muista enää sitä kipua, mikä niihin pimeisiin päiviin, mikä siihen ajajaksoon kätkeytyi, kun sinut oli johdettu pimeyteen. Ja kun hän puhuu siellä pimeydessä, hän antaa sulle eläviä sanoja, niin sä saat elää todeksi sen mitä Matteuksen evankeliumissa Jeesus sanoo luvussa 10 jakeessa 27. Minkä minä sanon teille pimeässä, se puhukaa päivän valossa. Ja minkä kuulette kuiskattavan korvaanne, se julistakaa katoilta. Muista että pimeys Jumalan kädessä on ovi siunauksi. Se on paikka, jonne Jumala määrä ajoin johdattaa omiansa. Usein se tapahtuu juuri tasolla. Siellä arkisen hengellisen elämän kiireiden keskellä tulee ajajakso. Tulee ajajakso, että sisäisen maailman valtaa voi sanoa semmoinen hengellinen pimeys. Sä kyselet Jumalalta, että Jumala, mitä tämä on, että enhän mä ole tehnyt mitään tietoisia vääriä valintoja. En mä ole Jumala pois poikennut sun johdatuksesta. Jumalan mä oon aina halunnut palvella sinua. Mä oon aina halunnut rakastaa lähimmäisiä, olla kuulijainen sinun äänelle. Jumala, mä haluan lukea sun sanaa rukoilla, elää lähellä sinua. Ja yhtäkkiä tämän kaiken keskellä sut viedään pimeyteen. Ehkä ne tutut kuvat, jotka oli mielessä Jumalan valtakunnassa palvelemisesta, ehkä ne tutut ja rakkaat palvelutehtävät menettää kaikki merkityksen. Ja saat yhtäkkiä hengellisessä pimeydessä. Sinä tippalinssissä itket omassa ylhäisessä yksinäisyydessä, että missä sinä olet Jumala? Missä sä Jumala olet, että oletko sää hyljännyt mut? Kuuletko sä minun rukouksia? Etkö sinä vastaa minulle, kun sinun lapsesi kärsii täällä? Tämä on kokemus, mikä mulla on usein ollut, kun Jumala on vienyt pimeyteen. Ja mä oon huomannut, että niissä pimeyden hetkissä ei kukaan ihminen voi auttaa. Joku ihminen voi antaa hetken lohdutuksen. Joku raamatun sana lohduttaa, mutta siellä koetaan niin syvää pimeyttä, niin kelvottomuutta, niin epäonnistumisen tuntua. Sitä tuntua, että mä olen niin nolla Jumalan kasvoja edessä. Ja siellä tapahtuu, voisiko sanoa, riisumista, kerros kerrokselta. Tai niin kuin lauluntekijä laulaa saviruukusta, joka murskattiin, pala palalta murrettiin pois. Ja siellä tapahtuu semmoinen, voisiko sanoa, pöydän putsaaminen. Siellä ei voida katsoa mihinkään entisiin meritteihin, miten mä olen onnistunut siinä, tässä tai tuossa. Koska Jumala ei kiinnosta, mitä sinä olet tehnyt, vaan tärkeintä tänä päivänä on se, että sinun kutsumuksesi on olla Jumalan lapsi. Lapsi, jota taivaallinen isä rakastaa. Ja siellä pimeyden keskellä sinä saat kokea kaiken keskellä, kuinka rakastava Jumala tulee lähelle. Kun sinut on riisuttu, Olet kokenut jälleen, kuinka kelvoton kurja sinä olet. Siellä sinulle aletaan pyhän hengen valossa kirkastamaan kolkatan tapahtumia, sitä uhria, joka sinun puolesta annettiin vuosituhansia sitten kolkatalla. Ja sä ymmärrät siellä Jeesuksen veren merkityksen. Ja yhtäkkiä tapahtuu jumalallinen kääntöpuoli. Jumala alkaa antamaan näkyä sinulle, ymmärrystä sinulle, mitä varten hän on sinut sinne pimeyteen johdattanut. Ja kaiken tämän keskellä lähtee ikään kuin uusi sivu sinun elämässä. Saat elää todeksi Jumalan sana lupauksia. Tämä menneisyys pyyhitään pois nämä pimeät päivät ja sinut täytetään semmoisella ilolla ja virvoituksella ja niin Jumala saa johdattaa sinut siihen tehtävään, johon hän valmisti sinua tämän pimeyden kautta. Joten muista se, että se pimeys, jossa ehkä tänä päivänä olet, muista että se pimeys on Jumalan kädessä. Ovi Jumalan siunauksiin. Amen.